Hei kaikille, tässä on Oliver ja tässä on toinen jakso. Nyt mä aiotan tää on uusi maa myös, niin nyt mä aiotan koittaa läpäistä minne tässä maassa ja tehdä kaikki jutut. Niin, nyt spawnilla oli tommonen muuten, mä en tiennyt. Niin, nyt mun pitää kerätä puuta, tai aika nopea, kun tää on tommonen kirves, mikä hakkaa nopeeta. Mut ei kulta tee sitä, se hakkaa nopea. Se on siitä, kun tässä on, kattokaa, eellä alkava lumous. Siinä on nopea hakkaus. Se on se lumous, mikä tekee se hakkaa nopeammin. No siitä nimestä kuulee, että se on nopea, koska nopeushakkaus. Niin. Eikö se on vähän outoa, että sen nimi on se. Ja sit se hakkaa nopeeta. Se on mun mielestä se outo juttu siitä. Niin nyt mä löysin tämmösen biomen, missä mä tykkään eniten. Koska täällä voi löytyä kyliä. Niin, tällä videolla mä koitan tehdä aika paljon kamaa, mutta niinku saada hyvä kama vaan. Se on niinku se tärkein asia, mitä mä teen. Niin, mulla on sytkäri, jos me tarvitaan se, mutta mulla on aika monta eri puuta, mitä mä teen. Niin nyt mä teen raudan. Nyt mulla on paljon enemmän reseptejä ja mä teen ainakin kilven. Ja sitten mä teen hakun mulle. Ja nyt mä menen tänne ottaa tätä kiveä. Koska eihän me saadaan kivi kamaa. Niin sen takia mä hakkaan, koska miten mä muuten voin tehdä puukamoilla koko videon. Ei hiiltä. Just tässä alla, kun mä tarvin sitä. Niin. Jos te ootte uusi, niin kannattaa tilata kanava ja tykätä videolle, niin tää on mun eka video. Mä en saanut tehdä video, kun kaikki on mennyt huonoiksi, kun mä oon koittanut tehdä, niin tää on mun eka video, minkä mä aion tehdä niin kunnolla, mikä menee YouTubeen. Niin te voitte katsoa sitä. Tai niin kun te katsotte sitä, koska miten te voitte kuulla mun äänet sit. Niin nyt mä tarviin vaan hakata lisää hiiltä mulle. Ja tätä kiveäkin mun pitää myös keskittyä siihen. No niin, sit kun mulla on tässä on hyvin kiveä. Nyt miksi mä pannut mun kilpeä päälle vielä? Noin. Niin nytte mulla on paljon enemmän kamaa. Nyt mä voin tehdä lisää näitä. Miakka. Miksi mä tein miakka? Jos te katso mun kanavaa, niin te näette ehkä, että mä en käytä niin paljon sitä miakkaa, koska mä niin tykkään miakas, kun kirves on niin kuin paljon mukavempi mulle. Niin sen takia mä niin kuin käytän sitä enemmän kuin miakkaa. Miakka tekee kyllä enemmän sydämiä kuin se
toi se kirves, mutta niinku se on paljon mukavempi tälle niinku se on niin helppoa mulle, kun niinku kilpeen niinku tällä hakkaa, niin se menee rikki, niin ei voi käyttää sitä muutamaa sekuntia. Niin sen takia mä niinku käytän eniten tätä. Mä hakkaan vähän puuta. Niin nyt mä etin täältä kylää. Ja mä tarvitsen muuten ruokaakin. Niin mä tapan nää kanat, että mä saan ruokaa. Jes, mä oon tehnyt sängyn, kun tossa on viimeinen lammas. Nyt jos et ole pelannut paljon Minecraftia, niin lampaat aina tiputtaa sulle toi villaa. Jos te ette tietänyt sitä jo. Niin nyt mä vaan kerään ruokaa ja koitan etsiä kylää. Koska siinä voidaan saada paljon materiaaleja. Ja materiaaleissa me voidaan tehdä paljon asioita. Niinku raudassa me voidaan tehdä mitä tahansa, rautajuttui. Ja niinku timantteja eniten voi löytää niinku on 5 blacksmithista. Se on eniten mitä voi löytää. Pitäisi olla. Oho. Melkein kuolin tossa. Nyt mä koitan sulattaa nämä, koska muuten mä tuun kuolee. Noin. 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 Miksi mun yksi sydän ei mene ylemmäs? Pitäisikö mun syödä lisää? Vitsi, tässä on iso luola. Ja luolistikin voi löytää rautaa, jos te ette tiedä. Kaikki ehkä tietää se. Täältä mä menen pois, koska tuolla luuranko. Ketä mä en halua taistella. Mä osaan niinku tappaa luurangon, mut niinku en mä niinku jaksa. Oi. Mä melkein kuoli. On pakko syödä uudestaan. Tai sitten mä tapan tän lehmän. Vitsi. No nyt mä koitan tehdä nopea sängyn, että mä voin nukkua yön. Noin. Nyt mä nukun mun ekan yön tässä maailmassa. Ja se on hyvä. Koska jos mä kuolisin, niin se on huono, koska me ollaan hyvässä kohtaa nyt tässä videossa ja tässä pelissä.
Niin, mä en tiedä miksi mä tein ton, mut mä tein sen vaan. Niin, nyt mä katos täällä luolassa on mitään hyvää ja ei ollut. Täällä on toinen luola. Tää on tämmönen vähän salainen luola. Ei kuotaan vie tonne, mut tuolla on. Vitsi, tuolla on rautaa, mutta mä en mene sinne. Kun siellä on niin paljon creepereitä ja niitä. Niin nyt mä koitan etsiä siellä kylää, mitä mä oon etsinyt aika kauan jo. Niin missä niinku on kyliä, niinku mä en niinku oo melkein ikinä löytänyt melkein kylää. Niin helposti, vaan jos mä niinku on niinku pelannut kavereiden kanssa. Yksin mä en oo löytänyt kylää. Niin, nyt nyt mä menen hakeen tuolta luolasta. Mä näin ton luolan tossa alla kyllä. Ei ollut rautaa. Mä kerään lisää hiiltä. No kun mä voin. Tää on hyvä musiikki. Niin, nyt mä kerään tätä hiiltä lisää. Niin, tässä luolassa ei ollut melkein mitään. Nyt mä menen tähän luolaan täällä. Eikö se oli tässä? Tuolla ei ollut niinku mitään. Nyt mä koitan mennä lisää etsiin siellä kylään ja sitten jos mä löydän kylän ja siellä on semmonen sepänpaja, niin sitten se on tosi hyvä. Kun me tullaan tarvimaan siellä koko videolle niitä kamoja. Niin missähän se niitä kyliä olis? Koska mä tarvisin niitä niitä kyliä. Ne kylät, missä te ootte, mä tiedän, mä oon löytänyt teitä ennen, niin missä te nyt ootte? Missä? Halo, kylät. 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 Jos mä en löydä kylää, niin tää on niinku
tää video niinku ihan niinku loppu pian. Niin, nyt mä menen toiselle saarelle, missä voi olla kylä. Koska täällä mä en oo ollut vielä. Ja se on hyvä juttu, koska sitten mulla on mahdollisuus löytää kylä. Niin, nyt mä en tiedä miten mun ruokapalkki menee niin nopeeta alas, mutta se ei niinku haittaa mua niin paljon. Vitsi, nyt mä vois sprintata enää. Niin, nyt noin. Ja siinä on melkein kaikki tälle videolle. Jos mä en löydä täältä kylää. No mä oon ollut täällä jo. No. Tässä on kaikki tälle videolle. Tai ei oo vielä. Koska mä löysin luolan. Voiko täällä olla mitään? Noin. Mä oon lurkki. Nyt mä katon. Jos täällä on mitään. No ei. No, tässä on kaikki tälle videolle. Ja sanokaa. Ja muistakaa myös tilata kanava. Ja sanokaa peace. Mutta muistakaa tykätä myös videoille. Heippa!